about it. That was the first computer we had. Ensimmäinen tietokone, mikä meillä oli. Se on 2002 oli joskus silloin, kun hankittiin semmoinen. Ja siihen nyt on laitettu sun kaikki musiikkiset. Voisiko sä ottaa tämän päivän? Ihan. Kukas tossa? Muistatko sä? Mummo siinä on ollut syntymäpäivät. Mummolla kuoli jo. No niin, hyvä. Nyt riittää. Tässä oli sun isoisäs nuorempana. Sitten hän on ollut armeija päällä siellä puku. Ja sitten tässä oli pienenä. Ja tässä on lapset, kato siellä. Tässä oli kuule sodassa silloin sun isoisäs käynyt siellä. Onko sun vessahätää? Tässä on sun Amerikan mummo. Tuossa on isä. Ja tuossa on sun isoisä. Niin. Ne on isän vanhemmat tässä näin. Tää tapasit tämän mun äiti ja sitten tätä mummoa et ole nähnyt siellä koskaan